Herran pelko on viisauden alku. Herran pelko on viisauden alku. Se on viisautta. Se on viisautta. Oletteko huomanneet, että näemme kaiken kirkkaammin todellisuudessa, kun emme enää lutraa viinan kanssa? Näin on. Mutta miksi edelleen maassamme kaikilla vittumaisilla ihmisillä on paljon rahaa ja mukavilla ihmisillä vain vähän rahaa? Tätä epäkohdalla ei maassamme enää ihmetellä. Näin on. Voiko olla kokki, vaikka ei ole tatuointeja? Näin on. Ja elämä on helppo silloin, kun on joku, josta pitää kiinni. Ei tarvitse mennä nukkumaan itkeäkseen itsensä unelmiin. Näin on. Siellä, missä naisilla menee hyvin, menee muillakin hyvin. Taivaassa on erityinen paikka miehille, jotka eivät auta toisiaan. Näin on. Voisimmeko vastata välillä jotakin muuta kuin näin on? Näin on. Muuten ehtoolliselta jäi useampi litra kumppua ylitse. Ja luostarin uusi viskisatsikin on jo melkein valmis. Samoin absinttiin. Eikä konjakissakaan mitään vikaa ole, mutta vain lääkeeksi. Lääkeeksi, vain lääkeeksi.